Heippa ja tervetuloa uuden Neuli-podcast-jakson pariin. Mä oon Iina ja viime kerrasta onkin jo vähän aikaa. Tälleen syksyisin kuitenkin aina innostun tekemään käsitöitä. Ja itse asiassa nyt oon tänä vuonna virkannut tällaista neuletakkia, mistä tulee kyllä aivan siis ihana. Tää tehdään tämmöisestä kahdesta kuusikulmiosta. Joo. Hexagon. Joo. Niin mä laitan tähän vähän pätkää, mitä mä otin eilen. Aika hienoa. En kestä. Mä laitoin tommoset hakaneulet tonne. Niin pystyy vähän testaa. En minä kestä. Tää on ollut niin helppo tehdä. Elikkä aivan ihanaa on tulossa, mutta vähän vielä lankaa tarvii lisää. Mä toivon, että mä löydän tätä pinkkiä vielä kaupasta jostain. Tää on siis tosissaan 7 veljestä lankaa, 7 vekkaa. Ja luultavasti haluan tähän vielä jonkun sitten vähän tummemman värin. Tavallaan siihen reunaan ehkä. Mutta katsotaan. Mä tein kaverille tilaustyönä huivin. Taitaa olla eka kerta ikinä kun pingotan mitään. Tää on kyllä erittäin jännittävää. En tajunnut, että olisin voinut kuvata kasteluvaiheen ja pingutusvaiheen. Mutta mä oon laittanut tänne nuppineuloja. Ja sitten mulla on niinku jotain painoja tässä pyyhkeiden päällä, että se ei niinku lähtisi siihen mukaan. En mä nyt tiedä tarviiks niitä silleen, mutta mä nyt toivon, että tää onnistuu. Tää on ihan sairaan pitkä. Mutta jännittävää. Jännityksellä odotamme. Mä nyt annan tän niinku kunnolla kyllä kuivuu. Eilen tän vasta laitoin. Niin, katsotaan. Hän on valmis ja hänestä tuli aivan upea. Ja siis tää pysyy niinku suht suorana. Että tälleen kun se nostaa, niin kyllä se vähän tosta niinku tolleen taittuu niinku tonne taakse. Mutta ei todellakaan enää niin paljon kuin ennen. Kannattaa näköjään pingoittaa. Olen tyytyväinen siihen, millainen tuosta huivista tuli. Ja sen saajakin oli oikein ilahtuneen ja tyytyväisen oloinen, joten se on aina kiva. Ja toi oli siis ensimmäinen asia, mitä mä oon ikinä pingottanut. Ja mun olisi varmaan pitänyt, tai mä olisin voinut pingottaa esimerkiksi sen kajohuiviin. Mä en oo pingottanut sitä. Mä oon kyllä käyttänyt sitä ahkerasti. Mutta joo, ehkä se ei ole ollut niin justiinsa mulle. Tietysti siitä voisi tulla vähän vielä siistimän näköinen, kun sen pingottaa. Itse asiassa ennen kuin mä tein kaverille sen huivin, niin mä olin tehnyt itselle tällaisen jättihuivin kanssa. Tällaisen ihanan vaaleanpunaisen. Ja siis tää on todella lämmin, siis ehkä jopa liian kuuma. Tää on isovelilankaa kaksinkertaisena. Ja siis ihan sairaan pitkä. Mä oon kirjoittanut, että meni 8 kerää. Niin Mut siis tää on niinku oikeesti sitten niinku talvipakkasille. Sit kun on oikeesti niinku tosi kylmä. Tuolla on nyt jo lunta vähän maassa, joka on aika ihanaa, mutta mä halusin tällaisen ison ja pitkän huivin. Menisikö vielä? Mut en oo hirveästi tätä käyttänyt, kun tää on niin jotenkin muhkea ja vie paljon tilaa. En mä tiedä. Mutta ihan hauska olla tällainen kuitenkin. Ja
tää on kivan värinen. Tosin nyt mä oon ehkä tykännyt vähän tällaisesta niinku pinkimmästä. Ja sitten viininpunaisesta kans värinä. Mulla on esimerkiksi nämä korvikset semmoset. Niin. Se on kyllä jännä miten noi lempivärit vähän niinku vaihtelee. Mä oon huomannut, että se menee vähän niinku ehkä elämäntilanteenkin mukaan. Että silloin eron jälkeen mä tykkäsin hirveästi niinku vihreän sävyistä. Ja musta tuntuu, että se on sellainen niinku, se oli semmoinen, mikä niinku rauhoitti. Ja sit se oli vähän ehkä semmoinen uudelleen syntymisen väri myös. Niin se niinku sopi siihen aikakauteen. Ja silloin kun siitä tavallaan pääsi yli, niin sitten rupesi niinku miettimään enemmän, niinku, että okei, että mistä asioista mä niinku itse oikeasti tykkään ja kaikkea. Ja mä muistin, että mä oon pienenä tykännyt pinkistä väristä tosi paljon. Niin se on sit noussut niin kuin takaisin mun elämään, joka on aika ihanaa ja hauskaa. Mutta joo, tämmönen pieni värianalyysi tähän väliin. Mä oon tässä 3 vuoden aikana purkanut aika paljon semmosia, mitä mun on ollut kesken. Eli tiedätte sitten, että jos katsotte vanhoja videoita ja sitten näitä uusia, niin ette ihmettele, että mihin ne vanhat ufot on kadonnut, kun ne on oikeasti kadonnut. Eli ne ei ole tulossa sieltä. Mutta joitakin, ainakin ne piparkakkusukat mun mielestä on mulla vielä jossain keskeneräisenä. Sitten on pari projektia mä oon aloittanut tässä nyt ehkä vuosi sitten. Katsotaan, mä näytän nyt vielä noita valmiita tähän ensin. Sitten mä tein tällaisen Oslo Mohair pipon itselleni, muistaakseni 2 vuotta sitten. Mut siis tää on kiva, kun tää reuna on tälleen niinku paksu. Että tässä tehtiin eka semmonen pitkä tasainen, että toiselle puolelle oikeeta ja toiselle nurjaa. Ja sit se niinku käännettiin. Ja sit siitä lähdettiin tekemään, niinku jatkamaan. Niin sai kivan tämmösen lämpimän reunan tähän. Lämmittää mukavasti korvia. Tää on kyllä ihana ja tää on ollut mulla nytten joka päivä. Tää on tämmönen niinku talvipipo. Ehkä syksylläkin semmosia vähän viileämpiin keleihin hyvä. Mutta oikein ihana. Ja siis niin pehmeä. Mä koitin etsiä, mutta mulla ei vissiin lue tossa mun käsityövihossa nyt, että millä langoilla mä oon tän tehnyt. Mut jos mä löydän sen tiedon jostain, niin mä laitan sen vaikka tähän ruudulle. Koska mulla on kyllä Ravelry. Onko se Ravelry? Niin sinne mä oon kyllä joitakin asioita kirjannut. Niin se voi olla, että tieto löytyy sieltä mahdollisesti. Ja saa muuten seurata siellä Ravelryssä, jos haluaa. Made by Iina nimellä myöskin siellä. Päivittelen sitä kyllä vähän harvoin, mutta kyllä mä koitan sinne aina niin kuin laittaa sitten faktaa. Mä oon puhunut aiemminkin siitä, kuinka mä oon tehnyt tosi paljon niin kuin lahjaksi neuleita. Ja sitten itselle vähän liian vähän. Niin mulla ei oikeesti ole ollut tarpeeksi villasukkia. Joka on ihan älytöntä, koska mä tykkään tehdä villasukkia. niin nyt mä olen tänä vuonna tehnyt 2 itselleni. Ja teen ehkä vielä 3. saattaa olla. En oo pingottanut. Ja nämä on nyt ollut käytössä. Että nää ei ole nyt mitenkään sitten hirveän hienon näköiset ehkä. Mutta tällaiset on ensimmäiset. Tää oranssiväri ei ole enää semmonen mun juttu. Vaikka tää on kyllä ihan hieno tällainen niin kuin ruskan väri. Että kyllä rakastan syksyä vieläkin. Silloin kun mä niin kuin intoilin tästä väristä, niin sit tietenkin mä ostin lankoja, jotka on sen värisiä. Niin mä ajattelin, että kyllä mun täytyy käyttääkin niitä
varsinkin niinku semmosia yksittäisiä keriä. Et sit mulla on aika paljon sitä yhtä, mikähän ihmeen lanka se oli. Mä taisin ostaa sitä Pohjolan emäntä villapaitaa varten, tai sitten sitä suolaulu. Ja musta tuntuu, että mä haluan yhä siis tehdä ainakin toisen niistä, mutta ehkä viininpunaisen. Niin, mun pitää ehkä koittaa myydä ne mun langat sitten, niin saisin sitten ostettua oikeita väriä. Mutta mä halusin näihin vähän tällaista niinku yksityiskohtaa, niin näissä on aika kivaa tällaista. Tarkentuakohan tää? Mä tein tänne tämmöset hiiren hammasreunan. Mä en tiedä, onko se oikea nimi. Mut silleen mun luki tuolla vihossa. Ja sitten mä vähän niinku jatkoin tota ideaa sitten tänne kärkeen. Mut nää on oikein ihanat ja pehmeät. Ai niin, ja näissä lankana mulla oli Martin Slabin joku merensininen pikkuvyyhti näissä tässä sinisessä. Se oli joltain kässämessuilta. Ja sitten ilmeisesti merinosukka sävyssä pihlaja. Niin, toiset sukat. Mulla on itse asiassa jalassa. Joo, nää on Skeinfinityn ohkainen merinosukkanen lankaa sävyssä Mars. Ja tämähän oli aivan ihana. Tai siis siinä kerällä jo niinku ihailin sitä. Se on aina jotenkin jännittävää, miten käsin värjätyt langat sitten niin kuin siinä neulepinnalla tulee esiin. Niin tää on jotenkin, miten mä sanoisin, kun tää oli siinä kerässä, niin ne värit tuli niinku ehkä kirkkaammin esiin. Ja nyt sitten kun ne on tässä niin kuin, ne tavallaan yhdistyy tässä, niin sitten jos katsoo kaukaa, niin se näyttää, tiedätkö, jonkun väriseltä. Tai siis sille vaikea selittää, mutta ehkä ymmärrätte mitä tarkoitan. Mä kuitenkin tykkään tästä. Mä en ehkä tykkäis niin paljon jostain semmoista liian selkeätä raitaa kuitenkaan. Niin tää on aika kiva, että tää on tällainen vähän niin kuin vaihteleva. Niin. Mulla on sukkia. Siis tää on justiinsa tää, että suutarilapsilla ei ole kenkiä, niin neulojalla ei ole sukkia. What? Niin, mä tein kanssa siskon poikaystävälle viime jouluna sukat lahjaksi. Oli oikein kiva, helppo tehdä. Hänkin tykkäsi niistä ilmeisesti. Siis sukat on kyllä tosi kiva tehdä. Niissä on vaan ehkä se jotenkin itellä, että kun mä en oo ihan hirveä just niiden raitojen fani. Mut sit se on kaikista helpoin niinku kuvio tehdä sukkiin. Niin se on jotenkin ristiriitasta. Mutta niin se on. Mä en tiedä, onks mä näyttänyt näitä aikaisemmin. Mutta mä oon tehnyt siis tiskirättejä bambulangoista. Ja tää on semmonen ikivanha, siis tää on ihan tämmönen korpun tuntunen jo. Musta tää on pinkki. Ja siis toimii kuitenkin vielä. Mutta tässä on reikä raukkaparka. Niin mun pitää korjata se. Ja siis mä en tiedä, onks mä ikinä niinku parsinut mitään. Ainakaan silleen niinku oikee oppisesti. Tai mä miettin, että olisi varmaan ihan kätevä olla semmonen... Mikä se on? Onko se joku parsin sieni tai joku? Niitä on semmosia puisia kantapäämuotoisia asioita, mitä vasten on sit helppoa niinku tehdä. Ehkäpä siinä on yksi asia, mitä sitten opetella. Ja tossa vähän uudempi. Tää ei oo vielä ollut käytössä, tää ei oo pääteltykään. Uudempi tiskirätti. Tää on kyllä ihanan pehmeä. Mut tästä taas näkee tämän väriasian. Mutta
mulla nyt on tätä väriä, ja se on niinku deal with it. Sanon itselleni. Sitten vähän näin keskeneräisiä. Mä oon aloittanut, ja nämä on oikeastaan melkein valmiit, niin tämmöiset mustat säädöstimet itselle. Joustin neulatta, ihan perus. En omista säädöstimiä tällä hetkellä, niin halusin tällaiset 7 veikkaa mustaa. Mä oon tykännyt tehdä nyt samaan aikaan, niinku 2 samaan aikaan yhdillä pyöräpuikoilla. Niin on kyllä kätevä. Mut sit toisaalta mä oon huomannut, kun mä oon niin monta vuotta käyttänyt niinku pyöräpuikkoja, niin sit yhdessä vaiheessa mulla tuli sellainen, että mä haluan niinku takas siihen niinku sukkapuikko hommaa. Ja se oli tosi jännä huomata. Siis mä rakastan näitä Knitpron Carbons, näitä hiilikuitupuikkoja. Nää on niinku kevyitä ja sit nää kuitenkin vähän silleen kilkattaa. Mä oon näistä aikaisemminkin puhunut, kun aina ei oo mikään niinku kiire saada valmiiksi. Ja sitten sukkien tekemisessä mä oon silleen suht nopea, jos mulla vaan on semmonen neulontakausi. Niin sitten näiden avulla se kestää vähän pidempään. Ja se on kivaa. Ehkä te tajutte. Ja sitten 2 työtä, mitä mä oon aloittanut tässä niin kuin viimeisen 2 vuoden sisällä. Tehnyt tällaista valmikkoneuletakkia Novitan hykkevuulangasta. Tää on ihana tämmönen liilan värinen. Tää väri oli ehkä se mustikkamaito, muistaakseni. Tähän mä oon hyödyntänyt Novita syksy 2022 lehdestä mietepalmikkotakin niinku ohjetta. Mä luulen, että mä oon hyödyntänyt tätä lähinnä tuohon niinku koon miettimiseen, koska mä en ole vielä tehnyt itselle isoja vaatteita valmiiksi ikinä. Mä oon tehnyt jonkun tällaisen ohjeen itselle, että milloin ja mihinkäkin suuntaan kääntyy valmikko. Mut joo, tässä on siis tää alaosa edestäpäin. Tää on tämmöiset palmikot. Ja sitten takana on keskellä tommonen isompi. Tästä tulee varmaan oikein kiva ja pehmeä. Ja vaikka tää on niinku paksua lankaa, niin tässäkin kestää vähän tää tekeminen, koska pitää miettiä noita palmikoita. Mut sit kun mä en kuitenkaan halunnut semmoista ihan yksinkertaista, niin sit mä otin tän palmikkohaasteen itselleni tähän. Mä oon oikeesti miettinyt, että ehkä mun vaan pitäisi tehdä joku mahdollisimman yksinkertainen, että sit mulla niinku olisi joku vaikka villapaita. Et ei sen ensimmäisen tarvi olla niin hieno. Mut se, että mä oon niinku neulunut 5-vuotiaasta lähtien, enkä mä ikinä tehnyt itselleni villapaitaa valmiiksi, niin olisi jo ehkä korkea aika. Joten minä aloitin itse asiassa villapaitaa. Mutta tästäkin on aikaa. Mä tätä eilen sovitin päälle, kun mä löysin tän tuolta käsityölaatikosta. Ja tää alku on kyllä ihan lupaavan näköinen. Ja tästä tulee tämmönen vaaleanharmaa. Ja tää on sitten Novitan syksy 2023 lehdestä Valli neulepusero. Suunnittelija Saara Toikka. Niin mä en tiedä, että olisiko tää niinku itse sellainen, mitä vois niinku neuloa nytten tosta noin vaan. Mutta vähän epäilen, koska mä en tätä jatkanut. Voi olla, että tässä joutuu tekemään jotain lisäyksiä tai kavennuksia. Mutta tämä aion kyllä selvittää, koska tää olisi nyt varmaan semmonen, mikä nyt innostaisi tehdä tämän neuletakin lisäksi.
Mä tosiaan toivon, että mä löydän tähän tätä oikean väristä lankaa vielä lisää. Koska tää ei ole vielä ihan sen mittainen, mitä haluaisin. Niin ja siitä halusin puhua, että mä oon kans ihastunut niihin Chiago-puikkoihin. Niitä mä oon hankkinut muutamat tässä vuosien varrella. Ja ne on kyllä siis jotkut on sanonut, että ne on niinku, miten se meni, neulontapuikkojen Ferrarit tai jotain. Ja niissähän on vähän semmoista kuosiakin. Mä en oikein tiedä mikä tää tausta siinä on. Varmaan just se, että niillä on niin nopea neuloa, kun se lanka vaan niin kuin soljuu ihanasti siinä puikoilla ja kaapelilla. Siis yksi asia, minkä mä oon huomannut tän neulettakin virkkaamisessa, on se niin kuin toispuoleisuus. Kun mä virkkaan niin kuin yhdellä kädellä, niin sit se, siis mulla saattaa tulla tää käsi niin kuin oikeasti kipeäksi. Mutta toki silloin, kun mä niin kuin oikeasti virkkaan niin kuin paljon kerralla. Mut neuloissa ei ole samaa ongelmaa, koska siinä tekee niin kuin molemmilla käsillä. Niin se on ollut jännä huomata nyt, kun on virkannut tätä. Kun yleensä on neulonut enemmän. Ihanaa neulontaa tai virkkausta. Ja nähdään ensi videon parissa. Moikka! Scratch that. No niin. Voiko pitää paikkansa?